Joo, nyt vaan. Mä toimin kuvaajana tässä. Pois. Ei ne lähe. Lähtee. Ees taas pois. Ees taas. Mä en ypää jostain. Ammu se. Ei näe tästä mitään no niin. On pois. Ei muuta kuin laukaisualusta vaan. Piukasta yksi. No. Palas saatana. Hyvin näkyy vielä. Ei muuta kuin palamaan vaan. Vai säättää Jeesus. Silloin sykkii. Niin, uudet liikkuva. Lisää. Kuvaaja täytyy ottaa juomaa välillä. Tää on kyllä se rahaa haastuu. Niin on. Muuten vittu hieno. Silloin sykkii. Ei muuta kuin lisää vaan. Autoni saatana! Ei vittu palaa. Autoni sitten varmaan palaa. Vittu hyvä. Oi vittu. Tää tuli onneksi nauhalla. Joo. Vittu hieno. Toi oli ihan yksin. Volkkari syttyy palaa. Oliks ne siinä meidän paukosmaa? Milloin se oli se? Se ei se vaan lähteni. Se viimeinen vähän yllä. Kauhea vittu, karku. Vähän aikaa kesken mä tajusin, että se tuli lähteni.